Isot kiitokset Irmalle ja Mikolle, kun lupasitte tulla mukaan. Haluaisitteko te lähettää jotain terveisiä Suomen opettajille ja oppilaille? Sellaiset terveiset, että suuret kiitokset Suomen opettajille. Te olette maailman parhaita. Ja nyt kun vielä on tämä jatkuva oppimisen uudistus, niin toivon että sitä kautta myös tulee sellaisia luontevia tapoja täydentää ja niin kuin kehittää omaa osaamista koko työuran aikana, että on niin kuin iskussa nuoresta opettajasta ihan sinne eläkkeelle asti. Et kyllä Suomen opettajat tekee upeaa työtä ja haluamme antaa heille kaiken tukemme. Aikaisemmassa jaksossa kerroin, miten elämä ei aina mene niin kuin me itse toivomme tai suunnittelemme. Meillä nyt on jonkin verran aikaa vielä täällä maatilalla. Pääsemme nauttimaan maalaiselämästä ja kokemaan, mitä kaikkea tämä tuo meille. Samalla elämä jatkuu ja katse kääntyy jo tulevaisuuteen. Mietitään, mitä seuraavaksi tapahtuu. Tässä videossa kerrotaan, mitkä meidän seuraavat suunnitelmat ovat. Tilalle on onneksi löytynyt uusi jatkaja, ja me parhaillaan valmistelemme muuttoa Lestijärveltä takaisin Kouvolaan. Meillä on 9 yhteistä lasta, 6 tyttöä ja 3 poikaa, jokainen ainutlaatuinen. Perheeseemme kuuluu puolisoni Antti, joka on tehnyt pitkän uran upseerina. Sekä minä, Laila, suurperheen äiti, yrittäjä ja koulutukseltaan valtiotieteiden maisteri. Yhteiskunnalliset asiat ovat ollut aina lähellä sydäntäni. Yhdessä muodostamme vahvan tiimin. Lauantai-aamupäivänä lähdettiin ajelemaan Kinnusen Irmalle ja Mikolle Reisjärven puolelle. Meillä oli tarkoitus keskustella laajennetusta oppivelvollisuudesta. Mutta ennen kuin sukelletaan keskusteluun, haluan kertoa teille tärkeitä uutisia. Olen ehdolla tämän kevään kuntavaaleissa Kouvolassa. Tervetuloa tutustumaan nettisivujen lailaulias.com. Olen innolla mukana rakentamassa huomisen Kouvolaa. Kouvolan ja kouvolalaisten asiat ovat itselle hyvinkin tuttuja. Perheemme ehti asua Kouvolassa 17 vuotta, ennen kuin kävimme tekemässä tämän 9 kuukauden opintoretken maaseudulla. Ilomielin otan teidänkin ajatuksia vastaan. Mutta palataan takaisin tähän meidän yhteiseen keskusteluhetkeen. Se oli erittäin mielenkiintoinen. Ja täytyy mainita, Irma tekee parhaat pullat. Ihmisiä on viime aikoina mietittänyt paljon tämä oppivelvollisuuden muutos. Tänään me ollaan tultu tänne Irma ja Mikko Kinnusen luo kylään. Irma on erityisopettaja Reisjärven koulussa ja Mikko on keskustan kansanedustaja. Ajattelin kysyä heiltä käytännön kokemuksia, että mitä tämä uusi laki tarkoittaa. Mikko, kun sä oot tuossa perustuslakivaliokunnassa ja myös sivistysvaliokunnassa, niin kertoisitko sä vähän tämän lain valmistelusta? Joo, tämä lakihan hyväksyttiin juuri ennen joulua. Eli oppivelvollisuus laajenee sinne täysikäisyyteen saakka. Ja perustuslakivaliokunnassa me pohdimme sitä, että miten se niin kuin tämän perusoikeutena on. Ja jokaisen perusoikeus Suomessa on saada perusopetusta. Ja se uusi linjaus, joka piti tehdä ja tehtiin, oli se, että tämä perusopetus on, se kattaa myöskin tämän laajennetun. Eli se on ihmisen perusoikeus ja sen tulee olla maksutonta. Ja se oli se niin kuin lähtökohta. Ja se tutkittiin ja pohdittiin ja arvioitiin ja päätettiin. Mä pidän sitä todella merkityksellisenä linjanvetona. Ja sitten tietysti nämä lain sisällöt oli siellä sivistysvaliokunnassa arvioitavana. Tämä hallituksen esitys oli laajat lausuntokierrokset ja niitä käytiin, niitä lausuntopalautteita läpi. Ja sitten laki sitten hyväksyttiin tuossa monien keskustelujen päätteeksi tuossa joulun alla. Nämä, niin kuin koulumaailman
tärkeimmistä uudistuksista. Vastaava kuin peruskoulu aikanaan tuli Suomeen, niin nyt tuli sitten tämä laajennettu perusopetus. Sirukoirakin tuli aina välillä kuuntelemaan ja haki parempaa asentoa. Aina kun tehdään jonkunlainen uusi hanke, niin siihen tulee myös jonkinlaista kritiikkiä. Jotkut ovat sanoneet, että kannettu vesi ei kaivossa pysy, ja tähän olisi pitänyt tehdä jonkinlaisia täsmätoimia. Mitä sä siihen vastaat? Joo, näistä on todella paljon keskusteltu, ja hyvä, että keskustellaan. Kun näin isosta muutoksesta on kysymys, niin on todella tärkeää, että asioita perusteellisesti käydään läpi. No tuosta kaivossa pysymisestä, se kritiikki on ollut sitä, että niin kuin, jos pakotetaan, että onko tämä, niin kuin, voiko velvollisuus motivoida. Ja itse mä ajattelen sillä tavalla, että tässä on kysymys oikeudesta oppia. Mä käännän sen niin kuin näkökulman toiseksi. Eli yhteiskunnan velvollisuus on pitää kaikki mukana. Ja siihen tarvitaan ne tukitoimet. Eli tässä toteutetaan tämä yhteiskunnan saattaminen sen haastavan iän yli. Ja sitten tarvitaan ne täsmätoimet, joita on peräänkuulutettu. Ne tarvitaan molemmat. Ja pelkillä täsmätoimilla on yritetty tätä koulukelkasta putoamisen ongelmaa ratkaista jo tosi kauan, monta vuotta. Ja koulujen keskeyttämiset ja putoamiset sieltä kelkasta, niin ne on pysynyt ennalla. Eli on käytetty miljoonia euroja siihen täsmätoimiin, mutta ne ei ole purru. Ja nyt sitten tarvitaan tämä rakenteellinen uudistus, yhteiskunta ottaa tästä vastuun. Ja sitten löydetään todella ne keinot jokaisen kohdalla, että kaikki pysyisi kelkassa. Ja mikä se oli se prosenttiluku, että kuinka paljon lapsia tai nuoria nyt tällä hetkellä on vaarassa syrjäytyä, jotka eivät jatka koulua ennen tätä oppivelvollisuuden laajentamista? Se on se noin 15%. Ja se on liikaa, että jokainen nuori halutaan pitää nyt mukana ja onhan se sen nuoren kannalta, että löytyy se oma paikka ja ne omat vahvuudet ja paikka yhteiskunnassa. Ja siksi pitää ollakin niin kuin erilaisia polkuja. Ja keskustan malli oli juuri tämä, että tarvitaan niin kuin monta polkua. Eli nyt kehitetään kymppiluokkien ja valmentavien koulutusten, ne yhdistyy semmoiseksi tutkintokoulutuksen valmentavaksi koulutukseksi. Ja sitten on tämä oppisopimuksen väylä, ja sitäkin minusta pitää kehittää. Esimerkiksi, että yrittäjiä pitäisi tukea, että he kynnys ottaa nuoria sinne oppimaan, niin madaltuisi. Ja sitten on tämä kansanopistojen pitkät linjat. Itse on ennen eduskuntatyötä toiminut kansanopiston rehtorina, niin se on mulle tuttu kenttä, ja siellä on hyviä reittejä niihin vahvuuksien löytämiseen ja myöskin sitten perustaitojen parantamiseen, että pärjää sitten koulupolulla eteenpäin. Mä olen itse asiassa itsekin ollut kansanopistossa yhden vuoden ja omassa elämässä se on ollut tosi merkityksellinen vuosi. Kun kansanopistovuosi voi merkitä niin monta asiaa niin kuin, ja eri asioita eri ihmisille, mutta tosi tärkeää on ne sosiaaliset taidot, mitkä sisäoppilaitoksessa opitaan, vastuuottaminen ja sitten se, että jokainen löytää ne omat vahvuudet, saa kokeilla eri asioita. Kyllä, on ihan samaa mieltä. Et ehkä kansanopiston vuoden aikana niin opin itsenäistymään ja koin, että se oli erittäin hyvä taito niin kuin elämää varten. Et jos joutuu lähtemään peruskoulun jälkeen kotoa pois, niin kaikki ei ole siihen valmiita. Ja harvaan asutulta seudulta niin on tosi tärkeää, että voidaan kulkea vaikka sen kansanopiston kautta ja sitten ollaan valmiita lähtemään kauemmaksi kouluun. Vaikka silti meidän täytyy kyllä pitää huolta siitä, että ne koulut ei karkaa liian kauas. Kyllä, itse asiassa se on semmoinen asia, mistä olen itsekin välillä huolissaan, että kun keskitetään ja tehdään liian suuria kouluja, niin ne semmoiset alueet, joissa ei ole ihan yhtä paljon ihmisiä, niin ne näivettyy. Joo, ja siihen pitää löytää, niin kuin, tietysti kun lapsimäärä vähenee Suomesta tulevina vuosina, niin siihen pitää löytää niin kuin semmoisia ihan uudenlaisia ratkaisuja. Ja
yksi semmoinen keskustalainen ehdotus on tämmöinen pienten lasten koulu, eli nämä varhaiskasvatuksen ja esiopetuksen vuodet ja alkuluokat yhdistys pienten lasten kouluksi, jossa joustavasti voisi edetä. Ja esimerkiksi joku kyläkoulu voisi olla tällainen sen paikkakunnan pienten lasten koulu. Ajattelin, että mä voisin jakaa meidän kokemuksen. Me ollaan nyt 9 kuukautta asuttu Lestijärvellä. Täällä Lestijärvellä on tämmöinen aivan pieni kyläkoulu. Kyläkoulussa on yhteensä 70 oppilasta ja tämä sisältää ala-asteen ja myös yläasteen. Ja meidän täytyy sanoa, että meillä ei ole muuta kuin positiivista sanottavaa tästä kyläkoulusta. Opettajat ovat erittäin ammattitaitoisia. Eli myös tämmöiset pienet koulut, niillä on semmoista tietynlaista joustavuutta. Esimerkiksi silloin, kun alkoi tämä talvikausi, niin siellä joku opettaja oli käynyt mittaamassa, että Lestin jää oli tarpeeksi paksu. Laittoi illalla viestiä vanhemmille WhatsAppin kautta, että kuitatkaa ja antakaa lupaa, että voidaanko mennä ulkojäälle luisteleen. Ja niin kaikilla nuorilla oli seuraavan päivänä yläastelaisilla luistimet mukana ja ne siellä Lestinjärven jäällä luistelivat. Ajattelin tässä välissä lähteä käymään pikkusen happihypylle ja kertoa omista lapsuuden kokemuksista. Olen itse isojen koulujen kasvatti. Silloin kun olin itse yläasteella, niin koulussa oli noin 800 oppilasta ja lukiossa noin 2000 oppilasta. Isossa koulussa on se selkeä etu, että siellä voi olla laaja, monipuolinen kurssitarjonta. Esimerkiksi osallistuin orkesteriin ja myös sinfoniaorkesteriin. Ja esimerkiksi lukiossa meillä oli jo tätä orkesteria joka päivä ja perjantaisin sinfoniaorkesteria. Mutta sillä oli myös nuoria puoli. Siellä oli usein tosi levotonta. Esimerkiksi ysillä, joka Yhdysvalloissa on high schoolissa, eli tavallaan lukion puolella, meillä saattoi olla tappeluita joka päivä. Ja välillä sinne piti soittaa poliisitkin paikalle. Se loi semmoista turvattomuutta. Ja ehkä tietyllä tapaa mietin, että jos olet keskiverto tai lahjakas oppilas, niin sä pärjäät isossakin koulussa. Mutta jos olet tippumassa turvaverkosta läpi, niin silloin tarvitaan ehkä pienempi ympäristö. Kumpi on parempi? Taas on ollut pitkään mietinnän alla Kouvolassa. Ja edelleen vaikka jotain päätöksiä on tehty, se ehkä vielä kuplia vähän mietityttää ihmisiä. Mitä sinä itse ajattelet tästä asiasta? Kumpi on parempi? Pieni vai suuri koulu? Vai ehkä keskikokoinen? Irma, sä oot toiminut nyt monta vuotta erityisopettajana. Meidänkin perheessä on kokemusta pidennettystä oppivelvollisuudesta. Ja mä meinaan aina vähän sekoittaa näitä kahta termiä. Kertoisitko, mikä tämä pidennetty oppivelvollisuus on? Pidennetty oppivelvollisuus on sitä, että kun huomataan, että lapsella on oppimisen vaikeuksia tai saattaa olla sitten vaikka kehitysvammaa tai jotain muuta tällaista vaikeutta tässä oppimisessa, niin hän saa käydä pidempään tätä peruskoulua. Ja usein se on suunnattu sillä tavalla, että esikoulua käydään 2 vuotta ja sitten normaalisti se 9 vuotta sitä peruskoulua. Että sitä tulee sitten 11 vuotta tämä koulunkäyntiä. Joskus saattaa olla tapauksia, että käydään sitä toissakin päässä vähän pidempään, mutta yleensä se menee näin, että on mahdollisuus pidempään käydä sitä koulua ja valmistautua sen esikouluvaiheessa siihen koulun käyntiin. Ja vaikka nyt on tämä laajennettu oppivelvollisuus, niin tämä pidennetty oppivelvollisuus kulkee siinä rinnalla, eikö vaan? Että... Kyllä, ja itse ajattelen, että tämä on niin hienoa, kun tähän uudistus tehdään, niin tässä ne kaikki erityistoimet kulkee mukana ja osa lapsista käytetään pidennetyn oppivelvollisuuden mukaan sen koulun ja sitten kaikki, jotka kulkee mukana, niin pyritään sitten tukemaan ja auttamaan siinä koulupolulla, että selviää omien edellytysten mukaan ja mahdollisimman hyvin pääsee koulun loppuun. Mikko, kerroksä jo sitten, tämmöisestä tietenkin syntyy kustannuksia, niin kerroksä, miten nämä oikein sitten jakautuu? Joo, eli tämä
laajennettu oppivelvollisuus on maksutonta sinne 18 vuoteen asti ja sitten sen jälkeen sitten se tutkinnon saa tehdä loppuun, jos se on vielä kesken. Että se voi jatkoa vielä sen jälkeen, se on maksuttu mun osalta. Ja valtio on luvannut maksaa kunnille nämä kustannukset, joita tulee. Ja niistä on menossa justiin tämmöisiä opetushallituksia, webinaareja, joissa asioista käydään läpi koulutuksen järjestäjien kanssa ja kuntien kanssa. No miten perhe hyötyy tässä no, tämähän on minusta ihan mahdottoman iso tuki perheille, koska lukiohan on saattanut maksaa 3000 euroa. Jos on useita lapsia tuolla lukiossa, niin se on ihan tosi iso raha. Ja ammattikoulu on ollut melko edullinen jo nytkin, mutta sekin muuttuu täysin maksuttomaksi. Ja sitten myöskin näitä matkakuluja korvataan. Eli kyllä tämä on todella iso tuki perheille, niin monilapsille perheille. Ja kyllä myöskin, koska osa perheistä elää köyhyysrajan alapuolella, niin köyhille perheille tämä on ihan mahdottoman iso tuki. Ja kun tämä on perusoikeus, niin se on ainoa mahdollisuus, että se on samalla tavalla tämä on maksuton kaikille. Vähän niin kuin lapsilisääkin Suomessa. Irma, mitä mieltä sä ootko? Omasta mielestä jotenkin tuntuu, että koulujärjestelmä suosii tyttöjä, erityisesti sellaisia hiljaisia, tunnollisia tyttöjä, jotka tekevät kaikki läksynsä ajoissa, mutta sitten entäs jos on sellainen vilkas poika, niin miten sä oot nyt siirtynyt takaisin tuonne peruskoulun työskentelyyn, niin mitä sä osaisit kertoa siitä? Joo, tuo on tuttu ajatus ja monesti käytännössä on nähnyt sen, että vilkkaat pojat saattaa olla vähän sellainen huonossakin asemassa luokissa ja tässä opiskelussa. Tunnolliset tytöt pärjää, kun tekevät hommat kiltisti. Ja se on tietenkin meille opettajille helpompi, kun hommat hoituu, eikä tarvitse niin kauheasti miettiä, että millä menetelmällä opettaa. Mutta nyt kyllä sanon ihan ison kiitoksen tälle nykyiselle opetussuunnitelmalle ja tälle nykytyylille opettaa. Niin nyt kun tulin kansanopistosta peruskoulun puolelle, niin olen ilolla huomannut sen, että miten monipuolisia ja mukavia opetusmenetelmiä opettajat käyttää. Mä oon monesti samanaikaisopettajana, kun erityisopetuksen puolelta tullut sen luokkaan, niin on työparina opettajan kanssa niin todella mukavia, mielenkiintoisia, tutkivia menetelmiä ja tietotekniikkaa ja muuta käyttää hyvin hyväksi, josta pojat usein on hyvin kiinnostuneita. Videonpätkien tekeminen ja tämmöinen toiminnallinen työskentely on heille hyvin luontevaa ja vilkkaus oikeastaan eduksi siinä. Minusta tuossa oli hyvä se ajatus, että nyt poikien aktiivisuussa pitäisi niin kuin suunnata oikeaan paikkaan ja saa se into. Onneksi on näin, että niin kuin koulupudokkaiden parissa niin kuin on satsattu tähän poikiin ja toiminnallisiin opetusmenetelmiin ja tapoihin työskennellä, niin se koulupudokkaissa niin tyttö ja poikien ero on tasottunut. Mutta se määrä pitää saada nyt kuitenkin laskemaan. On myös sitä mieltä, että kyllä tähän niinku poikapedagogiikkaan täytyy satsata aikoina. Ja se on sitä toiminnallisuutta ja sitten, että pojat löytää se intonsa. Ja kyllä mä haluaisin, että tämä vielä harkittaisi esimerkiksi se vielä uudelleen, että tämä käsityö, joka aikanaan oli teknistä ja tekstiiliä, niin se on yhdistynyt käsityöksi, niin joillekin pojille on aika haastavaa olla siellä tekstiilipuolella. Että onko se ihan välttämätöntä. Siinä on varmasti hyvä puolensa, että semmoista luovuutta opitaan monipuolisesti, mutta kyllä mä haluaisin niin kuin tuotakin asiaa vielä pohtia kelle asti. Et kyllä Suomen opettajat tekee upeaa työtä ja haluamme antaa heille kaiken tukemme. Suuret kiitokset Irmalle ja Mikolle. Oli ilo keskustella kanssanne. Tästä oli hyvä lähteä hiihtolenkille. Tehdään yhdessä parempi huominen.